No niin. Nyt olisi maistiaisvuorossa tämmönen uusi maku. Tämmönen niinku Fanta. Paloi nää. Fanta appelsiini. Uusi maku. Elikkä tässä on 5% mehua. No. Mä nyt maistan tätä. Tuoksuu ihan Fantalle. Okei. Tää juoma on sitten pilattu. Pilattu on. Ei mene suosikiksi. Ei. Joo, mutta myöhemmin tulee yksi video, jossa maistan Snickers-jäätelöä. Joo, se on moro.